Moi taas! Mä pelotan taas Butler Royalea täällä uudella Sisnillä. Mitä mun äänillä tapahtuu? Eiku mä voisin tehdä muuten näin. Oi saamari, kun kuuluu se ääni. Nyt teki varmaan kuulitte tai kuuluuko sille? No se tapahtuu kuulu mitään. Eiku oottakaa, nyt mä tiedän. Onko sinne backpackin mukaan? Uskallanko mä ostaa se? Saanko mä ostaa se, jos se kysyy? Joo. Sitten mä käyn vielä paistamaan pikaaksi. Tämä. Ei! Viimeksi myös tehtiin video. Nyt siitä pari kuukautta. Mutta ei se tuppi ole tästä. Ei tässä tuppi ole yhtään muuttunut. Mä tarvii olla toisessa. Pitää ottaa tuota niinku alhaalta. Olis kiva, jos nyt pitäis pumpu tuota ylhäällä. Kaikki pitää ottaa alhaalta. Dumbass. Voitto! Voitto! Mitä mitään? Where are we dropping? Voi paska. Aika tämä... Ei kyllä hirveen moni niinku hypäänny vielä. Kato kun nyt hyppää pari ihmistä. Hei Veno! Miks mulla on toi backpack? Onko mulla joku backpack? No aivan sama vaikka onkin. Ei kiinnosta. Ja katsotaan, tulee kyllä pari ihmistä. Mä muuten kuule yhtään mitään. Terve sinullekin siinä joka. Mä tarvii shotgunia. Mä en selviä muuten. Pistoli, mä en tee mitään pistolilla, mä tarvin shotgunin. Fortnite! Please, mä rukoilen. Shotgun. Sä et saanut aamen. Shotgun, aamen. No vittu nyt. Astahan me tein bossia tapeta siellä jo. Oh, moro. Sano, että sulla on shotgun. On tää nyt joku shotgun edes. Tää on oikein hienosti avata. Miksi tässä pitää avata ovia? En mä jaksaa. Kuka oikeesti jaksaa avata ovia? Ettehän tekään jaksaa avata ovia. Where is Peter? Oh, there is Peter. Jos se voisi vielä kuolla. Tosi shotgun vetää sitä ihan helekkaristi damagea. Ei sä et tee tota. No tää on muutama
tapaa noita sen kavereita. Mulla loppuu ammot, helekkari. Pitää täällä hakea näitä ammoja ja kaikkea. Oi vittu! Ai! Kuka vittu mua ampuu? Seuraako ne mua? Mä toivon, että ei. Toivotan niin. Tosta pistooli mennään tappamaan se mulukku. Naito! Tommonen vielä. Kyllä me näillä se ehkä saadaan tapettua se mulukku. Mä pilkään tota se shotgunia, mikä sillä on! Mikä sinäkin olet? Kuolen nytten! Ei helkkari, mä Peteri toi niin... Peteri järsyttää mua! Vittu! Ole raksa. Kiitos. Kiitos. Joo, vielä yksi matsi. Vielä yksi matsi tähän videoon. Tää on perseestä, Mä vihaan, kun Peterillä on tuota niin shokö-kränäriä. Jos niinku mulla olisi ollut ammoja ja kaikkea ja hiiliä, niin mä olisin voinut tappaa se. Pitäisikö mulla ottaa joku haaste tähän videoon? Otetaanko sillä, että ei saa käyttää AR? No päättäkää te haasteet, että joko että ei SMG-tä vai ei AR, kumpi? Ei AR. No ei AR. Mitä? Onko se aika paha? Ei onkin. Ei shotgunia. Ei todellakaan. Sitä en tee ikinä. No kuulee samaa tiedä, että mulla ei shotgunia. No juuri. Nyt ei ainakaan tonne. Vaikka... Ei semmosia, missä on medaali, koska ne on pitää. Mennä vaikka tonne. Ruinetin. Jos ei anna mulle shotgunia, niin... Painaa mini sieltä ja... Mikäs tulee AR, niin se saa? No saatana. Se ei tuo AR. Ei oo AR, se on SMG. Sano, että tässä on joku skouppi. No ei vittu sitten. Silloin oli AR, mä en saa kuulemma ottaa sitä. Mä kohkin sieltä raksat, kun silloin joku... Paljonko raksaa? 50! Ai. Nyt kun mä otan sen... Tuolla... Jes. Napsuu.
medaari, jos löytäis iso sieltä jostain. Medaari aina pitää ottaa kantoa. Vaikka rapsat, no tässä on 900. Mikä tuuri. Tuolla oliko toi tuurista kiinni? Mikä tuuri. Nyt oli kyllä tuuria. Mä en ymmärrä, miten mä en kuollu just äsken. Ei tuu enempää näitä pikkumulkkuja. Tu ämmä sielläkin nyt on jossain. Hän on tässä talossa. Tämä on aika hyvää tää muodossa, miten mä tykkään siitä. Mä kyllä pidemmän, koska se on sairaan hyvä. Oota, tuolla on chesti. Jos tässä nyt tulee joku legendaarinen aara, niin... Sitten mä asuut. No tuli tuo sama. Eihän mä jotain katsoa toivon, missä on skoopia. Eiku ei, tämä on. Tuo en oo halua sitä. Eiks täällä ollut jossain semmonen myös? Ja sitten jos mä saisin niinku ottaa jonkun hemmetin aara, niin tää video... Hei, tässä on muuten... Eiks tässä on isompi lipos? Ei. Ei mä en tii. Mut on tää en koska tää... En mä tii. Pidä medaari. Koska jos jollakin joku legendaarinen tai epic pomppu, niin... Rippistä keikka. Eiku... Sinne meni medaari. Kiveä. No eipä sitten. Okei, voitto. Mitä veikkaat, onko täällä joku? Jos täältä löytyy hyvä shotgunin, niin mä oon iloinen. Hei, yrittikö mua snaipata, jos täällä joku? Siinä oli... Joku skouppi. En tiedä miksi, mutta ainakin saa medaali. Shockwave Planet. Kiitos. Mä oon sillä tässä sniperin tai paremmin shotgunin. Olemat kelpoa. SMG on moja. No fuck. SMG on moja. No fuck. SMG on moja. Yes. Chesti vielä. Mini shieldejä. No jee. No miks sä menet alaspäin, kun mä haluaisin, että mä menen... Ei. Ei. Oh, kato. Kattokaa, kun mä löysin kaveri. Hello. Hello, my friend. On sinun sniperi. Ei ollutkaan. Siinä oli tosi hyvä tota niin AR. Onhan nyt ärsyttä, kun mä en saa ottaa sitä. Ah, mitä? En mä tiedä. Asun kanaa! Tää helikkaria. Tulee ihminen. Mä kräkkäsin sen. Se ihmetellä, mistä helvetistä mua ammuta. Okei, nyt se on ainakin kräkki.
No miten niin ei mukaan ladannu? Mihin se ampuu ja missä se on? Aa, siellä se on. Kimi tää! Seis siihen paikkaan. Oh, hello my friend. Tää on hullu vaikea vaan osuu, mutta on tää ihan hyvä. Kunhan mä vaan... Mihin se nyt lähti? Hei. Mua ei naurata. Eikö mä enää sen ison kuollut mies? Mihin menit? No älä mene sinne puitten taakse, kun mä haluan tappaa sun. Mä vihaan tätä Eevettiä. Se alkaa spämmimään tota niitäkin partiinyitä, kun mä en saa pelata Senkaa! Kun tulee kuuntelemaan? Mä lyön voitto. Oh my god! Ei! Ainakin lähti vähän damakea. Okei, ketkä tappelee ilman minua? En hyväksy. Ja mihin nuo edes ampuu? Ja mistä? Mä en tiedä, että kummaa fightiin mun pitäis nyt mennä. Mä en vaikka tänne, koska tää on lähempänä. Seis. Mä kyllä tarvii jonkun eri SMG. Mulla on niin hitoa vaikeeta osua. Kanaa menee mun eestä, mä aina... Sano please! Oh, let's go! Seis. Napsis. Oi. Eiku enpä ehkä meekään junna. Missä ei toisen jos, ei mä veikkaa, että siinä junassa on joku. Joo. No, aika hyvät lootit on jo tähän mennessä. Yhdeksän tappoa. Voi juma. Mä itekään tiiin. Vasemmalla. Ei, oikealla. No sielläkin. Mä menen tänne suoraan. Mitä lipas tässä on? 3. Tässä on 3. Mä oon sehän mun 5. Mennä Rocket Leaguea, tulla sinne. Mitä? Mikä tuo?
tuo. Hei! Vittu. Jäin. Pitäisikö mä ottaa tämä? Onko se jossain? Ei, kun tää on pumppu. Aa. Myyttinen pumppu. Pitäis on, no mä otan tämä. Nyt on hyvä. Oliko sillä medaali? Medaalijonkia. Oi vitsi. Ei sillä, no, ei sillä ole. Oh, tippuko se alas? Tippu! Auta nyt käsi ees. Mikä? Tuo tiikeri. Nyt kaikki näkee mun sijaani. Kuka tulee haastaa? Ani. Mitä vitsi, että näyttää oudolta? Järven yli. Kato, was lost in the storm. Eikö se kuoli? Oh, kato, tuolla on joku medaalityyppi. Eikö se kuoli tonne? Se kuoli tonne. Se tyyppi. Tuolla on medaali. Näytä. Kato, tuolla on medaali, medaali maassa. Aa. No, on, mulla on medaali, kato. Tuo on yksi tiikeri medaali. Mikä hakki se Stormista? Ai Stormista tuo. Tässä mä kolme medaaria, kuusi medaaria. Ottaa Ilvin täyteen medaareita. Eikö ne kai hiilaa sua? Jotku hiilaa, kaikki ei. Tuo tiikeri esimerkiksi ei hiilaa. Haaa! 247 metriä! Katsotaan tästä tyyppiä, kun pitää katsoa vaikeaa aamuta. Mä menen tänne. Tuli pisisnaippi pitkä aika. Pisi on kai 500. Minun pisi on 500. Kana! Eikö osu? Eikö vähän osu? Nipaa sinne. En mä tii. Pitäisikö mun? Piikkaappa! Tyhmä lapsi. Se ei ole lapsi. On se ehkä. Tai se aika varmaan oli. Minisyyli. Kaloja. Ja kuka mua ampuis? Ampuko ees? En mä tii. Rikkalas Railwaysissa, siellä ei ole ikinä. Siellä ei ole ikinä turvalliset flightit, niin mä menen pois. Siellä on se bossi. Missä? Ei se ole Rikkalasissa. On. Ei, siellä on, siellä on se on vielä siellä. Tuo 8 tyyppiä, niin kun mä ainakin menisin. Ai siinä on, sit mä kuolen sinne. Ne voi olla ihan. Tai sitten mä käytän mun Mr. Pro-taktiikkaa, eli snaippaan ne täältä. Mä muistan, mä tappoin johonkin tähän vuorille pari tyyppiä, kun mä pelasin niiden tyttöjen kanssa. Mitä? Sinä? No, Aatu selitä. Semmosten yläluokkalaisten tyttöjä. Se oli silloin maanantaina, kun sä et ollut mun santunnille. Me käytiin vessassa, juteltiin niille ihan sanottaneen kauan. Niin kun ne alkoi selittää jotenkin Fortniteista, mä olin sillä, että pelottiko te Fortnite? No joo, pelata. Mä olin sillä, että mitkä teidän nimet tästä näkee mulle muistilapuja. Kirjoitti sen nimet. Mä olin tullut, että siinä lattialla jossain se. Voi, voitte teki voitte ottaa tota, niin ylös siitä ne, niin. Sehän se on. Voitte, anna. Voitto. 1187 Anna se tän Aatulle. Siinä. Ottakaa niitä nimeä, laittakaa niille friend requesti, niin se ärsyttää niitä. Tossa on hyvä numero. Tuo vitonen pois. Ei. Se vitonen pois, niin on 9 tilalle. Vitonen. Mutta kun se oli parempi numero. 69 on. Se on joku Clyda. Tuolla. Clyda. Tuolla. Tuonne katolle Clydas. Katso, että ei ymmärrä. Siellä on se bussi.
Mitä asia? Snipu sun. Joku sniputti tuolla sua. Mä näin valo. Sinne sun. Hoi saatana. Ei nyt, please. Sun on tuo medaali, joka hiilaa sua automaattisesti. Aika niinpä. Eikö se hiilaa vaan 50 asti? Nyt mun pitää vetää vaan isoa syli. Miten mä pääsin pois tänne, koska tuo oli aika hyvä pelaaja? Tuo varmaan täältä katso. Nyt sä tiedät, että sä oot tässä. Kuusukko. Stormi. Tuo näytti vähän OG-stormilta. Ei kyllä oo. OG-stormi on ihan erilainen. Niin, siinä on niitä neljä. Siinä on vain viivat. Niin. Mä sitten sillä OG-seasonilla se oli ihan erilainen. Ei vittu. Mulla ei oo mitään hiiliä. Miksi ne pitää mennä näin lujaa? Kato kuinka tuun kaukana se on. Mikä? Sitten tuo alue. Kuoleekohan ne bossit Stormiin? Ei ne kai kuole. Emä on ihan varma. Taitaa ne kuolla, kun tuolla oli medaalit niin maassa. Joka paikassa melkein. Olisiko puska? Siinä on ihminen. Jes. Oliko hiiriä? Vittu. Kuntas se haaste pois? No kun siellä oli se myyttinen AR jo. Niin siinä enää mitään järkeä vaihtaa. Kyllä se yksi vitsi. Mikä mulla oli tässä pelin alussa se SMG? Mitäs lähtee? Sitten kun se alkaa hakkaamaan, niin ota pumppukätte. Se on Midas. Tää yrittää tää. Mitä? Asuu pää.